Bemarithan tunnetaan ennen kaikkea ajajan autona, mutta katsotaanpa nyt miten käytännöllinen tää on, jos sä hommaat tämmöisen ihan arkielämään. Tuntuuko, että autoarviot on aina ihan liian teknisiä ja että ymmärtääkseen niitä pitäisi olla automekaanikon tutkinto tai ainakin bensalenkkari arvonimi? No ei hätää, nyt nimittäin löysit oikeaan paikkaan. Täällä ei niitä tarvita. Mä kerron autosta oleellisen kansankielellä. Tervetuloa kansanautomiehen matkaan. Tänään esittelyvuorossa tämmönen kolmossarjan Bemari Sedan. Kolmossarja edustaa about 30% kaikista Bemareista, mitä on valmistettu. Tämä kyseinen yksilö on 330e, eli plug-in hybridi, vuosimallia 2018, ja tämän kanssa suurin piirtein samanlaiset tilat löytyy autoista, jotka on valmistettu 2011-2019. Toki hyvä on muistaa se, että tässä plug-in hybridissä takakontista akku vie tilaa, eli oletettavasti muissa kolmossarjan Bemareissa, jotka menee pelkällä polttomoottorilla, on vähän enemmän tilaa. Varustetaso tässä on iPerformance Business Exclusive. Täällä on ajettu 160 000 kilometriä ja käytettynä tämmöisen vastaavan hintaan tällä hetkellä noin 19 000 euroa. Uutena, jos tämmöisen haluaisi hankkia, niin hinta nousee noin 55 000 euroa. Toki Bemareissa pystyy varustella tosi paljon, jolloin sit hinta saattaa lähteä siitä ihan reilustikin ylöspäin. Plug-in hybridiksi tässä on nykymittapuulla varsin pieni akku. WLTP-rangiksi luvataan noin 25 kilsaa ja todellisuudessa pääsee varmaan semmonen 20 kilsaa. Eli ihan hirveän paljon ei kannata akun varaa laskea. Suomessa tämä kolmossarja on tosi suosittu. Viime vuonna ei enää mahtunut kuitenkaan top 50 uusia autojen listalle. Sitä varmaan selittää se, että Bemarilta on tullut i4 täyssähköauto, joka sen sijaan oli myydyin Bemari, aika samaa kokoluokkaa kuin tämä, eli se on varmaan vienyt aika paljon ostajia siinä 55 tonnin hintaluokassa. Käytettynä sen sijaan kolmossarja loistaa. Tämä oli viime vuonna 6. myydyin käytetty auto Suomessa. 2018 tätä myytiin Euroopassa yli 100 000 kappaletta ja kaiken kaikkiaan just tätä kyseistä samaa korimallia on valmistettu Bemarin toimesta yli 1 000 000 kappaletta. Nettiautosta tätä vastaavaa plug-in hybridiä on tarjolla melkein 100 kappaletta ja kokonaisuudessaan kolmossarjan Bemareita on tarjolla yli 800 kappaletta. Eli ihan varmasti jokaiselle löytyy sopivilla kilsoilla, hinnalla, värillä ja varustelulla oleva malli. Sitten itse asiaan laitetaan keskipainoinen, keskipituinen ja muutenkin aika keskinkertainen kaveri kuskin penkille ja katsotaan minkälaiset tilat sinne tulee ja minkälaisia tiloista sen jälkeen jää muualle autoon. Penkin säädöt tässä on erittäin kelvolliset. Penkkiä saa ylös alas. Seuraavasta kahvasta pystyy säätämään kallistusta. Selkänojan kääntö hyvin helposti vivulla ja tietenkin pituus menee täältä. Rattia säädetään manuaalisesti vivulla, syvyydessä hyvä säätövara, ylös alaspäin aika maltillisesti, mutta tässä kyllä hyvin näppärästi löytää itselleen tosi sopiva ajoasenne. Viimeisimpänä ja ei vähäisimpänä myös tätä takareiden tukea pystyy säätämään täällä, niin saa pidempijalkainenkin itselleen mukavan tilan. Sitten vie penkki oikeasti meikäläisen asentoon. Koska tämä on ajaja-autoksi tehty, niin tämä on tietysti aika matala. Se kannattaa huomioida, kun tänne autoon yrittää päästä sisään ja täältä ulos. Sitten katsotaan, miten keskikokoisen kuskin taakse mahtuu keskikokoinen matkustaja. Ovi aukeaa ainakin oikein leveästi. Takapenkille on helppo käydä istumaan. Penkki on mukavan korkealla. Takareiden alle jää pikkasen ilmatilaa. Voisi olla toki enemmän tukea sielläkin. Jaloille sen sijaan oikein ruhtinaallisesti tilaa. Mahtuu 1,5 nyrkkiä väliin ja hyvä kun käsillä yltää tuohon kuskin penkkiin. Niskatuki on mukava. Pään tilaa just riittävästi. Tänne sormet osuu kyllä sekä kattoon että päähän. 185 senttiä siellä varmaan olisi jo ahdasta. Mutta tämmönen keskikokoinen matkustaja mahtuu tänne oikein mukavasti. Sitten laitetaan Isofix turvaistuin keskikokoisen kuljettajan taakse. Täällä on oikein näppärät paikat näille Isofixeille suoraan. Saa tähdättyä ja suojaa verhoilua. Noin. Jalka vie paikalle. Telakka istuu erittäin näppärästi. Mites sitten tää istui? Tähtäys kohilleen ja noin. Sehän meni näppärästi sinne. Mekanismi mahtuu hyvin tuommoiseen lepoasentoonkin ja saa pyöritettyä. Jää jopa tilaa tämmönen 2-3 sormen verran tänne. Oikein hyvin menee tähän kuskin taakse turvaistuin. Ei tarvitse turvautua edes pelkääjän puoleen. Sitten laitetaan pelkääjän paikka keskikokoisen mittoihin tai jopa vähän väljempiin ja katsotaan minkälaiset tilat sen jälkeen tonne taakse jää.
Kartanlukijan paikassa on myös todella hyvin säätöjä. Saa tietysti eteen taakse. Reiden tuki, mitähän tää tekee. Penkin kulmaa saa säädettyä. Pääsee ylös ja alas. Ja tietenkin selkänojan säätö. Niin tällä puolella kuin kuskin puolellakin pystyy myös säätämään tätä kyljen puristusta, niin on vähän mukavampi semmonen kuppipenkkimäinen olo, jos haluaa kurvitella esimerkiksi enemmän. Sitten laitetaan tää vielä oikeasti väliä asentoon niin, että vastaisi jopa 190 senttistä. Noin. Tällä mennään. Nyt ollaan demottu semmonen 190 senttinen tonne pelkääjän paikalle, niin katsotaan mitä mahtuu sinne taakse istumaan. Tällekin puolelle tällä asetuksella jää vielä tämmöisen about nyrkin verran tilaa jaloille. Toki nyt ei enää pääse potkimaan ihan niin hyvin, mutta erittäin mukavasti täällä matkustaa aikuinen tälläkin setupilla. On kyllä oikein tilava auto, näin jopa 4 aikuiselle. Testaan myös pelkästään noin 150 senttisellä takapenkkiä. Hyvin mahtuu tietysti sisään, mutta toi penkki on suunniteltu selkeästi vähän isommalle, eli on pikkasen epämukava. Niskatuke ei löydy oikein hyvin muun muassa. Tällä kertaa päästään testaamaan myös 2 aikuisella takapenkkiä. Mahtuuko tänne näin? Vedetäänpä ovikin kiinni. Kyllä tänne just mahtuu 2 aikuista ja turvaistuin. Tää on kyllä aika voimakkaasti muotoiltu tää penkin reuna, et ei tää nyt ihan mukavaa ole, vaikka tilaa sinänsä onkin tosi hyvin. Sitten kiehtovimpaan osuuteen. Onko sedanissa oikeasti käytettävä ja hyödyllinen takakontti? Vai onko tää ihan vaan ajajan auto? Näyttää ihan kohtuullisen tilavalta. Käteviä juttuja. Takapenkit kaatuu 3 osassa. Sivun saa täältä kumoo. Mä ryömin tonne nyt perään, koska ei se muuten kaadu. Noin. Tän lisäksi myös toi keskipenkki kaatuu. Sitä ei kyllä saa kaadettua täältä takakontin puolelta oikein millään, mutta kun mennään tänne takapenkille, niin sekin mahtuu kaatumaan oikein näppärästi jopa tämän turvaistuimen kanssa. Sitten ruvetaan lappaamaan tavaraa sisään. Ensimmäisenä 50 litran putkikassi. Miltä se näyttää täällä? Aika hyvältä. Pari tommosta menisi vierekkäin ja niiden kanssa sit vielä jotain vähän pienempää tavaraa. Sitten varmasti haastavin osuus, tää miehen kokoinen lätkäreppu. Sedanin tiukka takaluukku voi tehdä tälle homma vähän hankalaksi. Ei ainakaan mahdu näin päin. Mahtuuko näin päin? Ei. Entäs näin? No, kyllä se sinne sisään sai, mutta en tiedä meneekö luukku enää kiinni. Voimalla menee. Peruslätkäkasseja tänne mahtuisi 1 tai voi olla, että menisi 2, mutta en kyllä lupaa. Sitten joka golfarin elämän suuria kysymyksiä. Sulla on bagissa driveri ja puumailoja. Mahtuuko takakonttiin ilman, että niitä pitää ottaa pois? Kyllä mahtuu, ja sanoisin, että siihen menee ristiin toinen päälle. Sen lisäksi jää sitten tuommoista tosi sekavaa tilaa. Sitten laitetaan vielä lastenrattaat sisään, katsotaan minkä verran jää tilaa muuten. Näppärästi uppoo noin britaksit sinne. Vielä istuin. Kokeillaan, saataisiko me se tänne jopa näin. Ei ihan mene. Ai. Jääpä kapeaksi. Mahtuuko näin päin? Testaan meneekö kiinni. Just ja just. Kyllähän tänne rattaat menee, jonkin verran saisi tavaraakin mukaan, mutta ei kyllä mikään kaikista kätevin setti. Pistäpä muuten tuohon alle kommenttiin ja kerro, että mitä muuta tavaraa esimerkiksi tänne takakonttiin pitäisi laittaa, mistä olisi sulle arjen autohankinnoissa hyötyä. Ja pistä kanava tilaukseen, niin saat jatkossakin info siitä, kun tulee näitä uusia testejä. Sitten auto infotainmentin pariin. Tästä löytyy langaton CarPlay. Ja tämä oma infotainmentti ei ole niin näppärä ja hyvä, ettekö kannattaisi oikeastaan mitään muuta käyttää kuin sitä CarPlayta. Löytyy musiikit, kartat ynnä muut.
Toki tässä on muun muassa CD-soitin. Ilmastointia pystyy säätämään hyvinkin monella tapaa automaattisesti ja manuaalisesti. Löytyy penkin lämmittimet. Ei mitään sen ihmeellisempää. Koska tämä on plug-in hybridi, niin tämä on tietysti automaattivaihteinen. Pystyy valitsemaan erilaisia ajomoodeja Eco Proon ja Sportin välillä. Myös vähän luistoestoa saa pois. Lisäksi täältä pystyy rullalla säätämään tämän infotainmentin asioita, jos ei halua lähteä tänne kosketusnäytölle. Ratti on ratti. Siitä löytyy kaiken näköisiä säätimiä, muun muassa vakionopeuden säätimelle. Jes, sitten vaikka tämä onkin ajajan auto, niin nyt siirrytään niin ikään turhimpaan osuuteen, eli ajo-osuuteen. Katsotaan, miten tämä auto kulkee. Tästä Bemarista kyllä huomaa, että ajajan autoksi tämä on suunniteltu, vaikkei autojen tekniikasta sen enempää ymmärräkään. Auto on vakaa ja ajaminen tuntuu hyvin tarkalta. Ohjauksessa ei tunnu mitään epämääräistä, ja vaikken tällä autolla kaupungin pikkukaduille ehtinytkään, uskon tämän toimivan sekä kaupungissa että maantieajossa erinomaisesti. Automaattivaihteiston toiminta on erittäin sujuvaa, ja etenkin kun akku riittää sähköllä ajamiseen, on meno niin halutessaan pehmeää. Tämän ikäisessä ja tällä varustetasolla varustetussa autossa on perinteinen vakionopeuden säädin, eli jarruttelut ja liikennevirran mukana kulkeminen jää kaasupolkimen käyttäjän vastuulle. Plug-in hybridimoottorin ansiosta tälle on speksattu erittäin maltillinen 2,1 litran sadalla keskikulutus. Todellisuudessa, jos akkua ei ole koko ajan lataamassa, 2-litrainen polttomoottori hörppii keskikulutuksen jonnekin 4-5 litran tienoille. Oikein hyvä suoritus siis joka tapauksessa. Bemarin omistamisen kustannukset onkin sitten hieman kaksijakoinen juttu. Vakuutusyhtiöt tuntuvat laskevan tällaisen Bemari plus alle 40-vuotias mies-kombinaation ainakin varsin riskialttiiksi, ja vakuutusmaksut voivat olla yllättävän korkeat. Esimerkiksi uutena noin samanhintaisen Toyota RAV4 vakuutukset näyttäisivät olevan jopa 300–400 euroa vuodessa edullisemmat. Hankintahinta tällaiselle vastaavalle toki on edullinen, noin 19 000 euroa, jolloin kuukausierä 72 kuukauden rahoituksella asettunee hieman alle 300 euron. Vanhemmassa ja enemmän ajatussa plugarissa kannattaa myös varautua siihen, että kahdessa erillisessä moottorissa on enemmän huolettavaa kuin puhtaassa sähköautossa tai polttomoottoriautossa. Ajo-osuus jäi tällä kertaa varsin maltilliseksi ja en päässyt sen takia mittaamaan ajomelua vertailukelpoisesti. Auto vaikuttaa kuitenkin korvakuulolta mukavan hiljaiselta ja tuskin sulavuutensa ansiosta meluaa merkittävästi moottoritielläkään. Kaiken kaikkiaan tämä 330e vaikuttaa oikein toimivalta autolta, kunhan sedanin ahdas takakontin lastausaukko ei aiheuta ongelmia omille tavarankuljetustarpeille. Bemaria hankkiessa kannattaa käydä tarkkaan läpi kaikki auton varusteet, jotka on itselle merkityksellisiä. Varustevaihtoehtoja kun on tarjolla varsin runsaasti, ja jokainen auto onkin kohtuullisella varmuudella niiden osalta ennemminkin yksilö kuin geneerinen. Varaa siis mahdollisella koeajolla aikaa tähän ja kysele myyjältä tiedot tarkasti etukäteen. Ai niin, ja jos hankit tällaisen, muista käyttää vilkkua. Laitapa kanava tilaukseen niin et missaa jatkossa uusien autojen esittelyjä ja jätä alle kommenttia siitä, mitä muuta mun olisi syytä vielä autoista esitellä auttaakseni auton valinnassa entistäkin paremmin. Ensi kertaan!